No niin, me tässä Testataan uusinta Coca-Colaa. Näyttää vähän vaalilta, mutta ei hätää. Se on myrkyllistä. Ihan makuista 50 € maksavaa pullaa. Ja suosittelemme perheen pienimmillekin makuille. Mutta testatusta ei kyllä ole vielä. Maistetaan yhtä aikaa. No maistamme. Nyt. Maistuu. Hei, me ei avaa. No. En mä suosittanut tätä videoa. Aika huono tää on.